Ja lisää pakettia tästä näin, niin Network Ant Media Tank. Ja. Mitäs täällä on? 3,1 kiloa. No Jarkolle terveisiä. Kyllä. Toimii. Tämä on sitten 0203 rakenne. Ei olekaan sakli. Tai joku muu, tässä on kantukahvakin. Mut lähestulkoon. Tai joku sitten joku muu. Muu rakenne. Ei muista kaikkia. Pitäisikö luntata jo. Mites tää on hyvin näin hyvin paketoitu. 3 kiloa ylitte. Kai mä viilan tosta vielä sormeni auki. Ei, jumalauta. Onko täällä pikaliimaa käytetty? Ei yhtään tiedä mitä tulee. Ai tuotakin vielä teippiä on laitettu. Noin. Tällainen pystymalli. Mitä täällä sitten oikein on? Jaaha. Postia taas tulee ja... Siinä olisi muistia. Voi perkele, en ole tämmöstä nähnytkään. 4 gigaa memoria jotain. Voi vittu kuule. Saatana. Tämähän on jotain ihan hullu hyvää. Neljä gigaa. En tiedä. Kingstonia perkele. En mä oo tämmöstä nähnykkä. DDR2 600 667 kai. PC533 DDR2. Joo. Vittu tässä rupee, kohta tulee Battlefieldikone pikkuhiljaa. Mitäs tämä on? HD Tank. Onks tämä joku yleiskaukosäädin saatana? Setuppi. Näyttää kyllä aika luksukselta. Kyllä perhana on. Kyllä. Suppulitte. Zoom. Tässä on kyllä TVC:kin näköjään. Jumalauta. Mahtavan näköinen meininki. Meininkiä. Mitä helvettiä täällä nyt tulee? Tää on niin ihmeellistä laitetta, että... Mikäs tämä on? Onko tämä äänikortti? Mikäs helvetin väylä tää tämmönen on? XFI. Ei helvetti. Sound Blaster. Tää on jotain ihan ihmeellinen. Mikähän portti toi se on? Jumalauta, täällä on joku ihan ihme laite. Siinä on joku johto. Valojohto. Kuitu. Kyllä. Vielä johto. Puhelinjohto. No mulla on toi vanha rikki toi nipsu, niin mä en aina vaihtaa, kun tässä on tää pitkä malli. Mulla on vielä lyhkösiä vaan, niin se ei ylety. Toi pitkä malli ylettyy. Tää varmaan menee heti käyttöön. Kiitoksia. Mikä eleve tähän painaa? Mikä saatana vehje tää oikein on? Jumalauta. Mikä tuolla on? 100 HDD. Mikä vittu tää se on? Jumalauta. Ei jumalauta. HMDI.
Lani, onks tää joku tietokone? Jumalauta. Tässä onkin taas illaks untsaluota, mitä helvettiä. Mitä jumalauta. Tää täytyy kyllä hyvin tutkia. Lumene, natriumkone. Snickersia. Joo. Siitä. Kärkkäinen, nimi on kyllä tuttu, Kärkkäinen. Poveri. Aasiaanosteri. Näyttää laadukkaalta, perkele. No epätä antaa vähän potkua, 3 ampeeria ulos, kyllä. Kyllä. Mikähän jumalauta, mä täytyy kyllä ruveta tutkiin. Täällä on kaikenlaista juttua nyt. Tokmanni. Mitä? Ale jatkuu. Oi jumalauta, kyllä. Jarkone kyllä kiitoksia nyt. Täällä on kyllä nyt sitten semmoitteet on kyllä, että... Ei jumalauta. Kyllä. Mahtavaa meininkiä on. Täytyy kyllä tässä ruveta kyllä tutkimaan, että mitkä saatana tää oikein on. Mitä helvettiä tää oikein tekee. Äänikortit ja kaikki. Saatana ja kaukosäätimet. Kiitoksia. Nyt on kyllä sitten tutkimista kyllä kerrakseen. On niinku klopille päähän lyöty. Mä oon ahve. Tulkaa uimaan, tulkaa onkiin pojat. Joo. Oi helvetti. Aivan mahtavaa. Kyllä jumalauta, näistä tulee kyllä kone sitten. Vähän aikaisemminkin mitä mä luulinkaan. Voi perkeles. Kiitos.